Nah. Nyt meidän pitäisi olla. Olla niinku lives. En mä tiedä ollaanko me. Hyvä. Lähdetään vähän pihalle. Täällä rytökasassa, jota kodiksi kutsun, niin on kauhean hässäkkä päällä. Sä mun paita. Sillähän tulee vielä kylmä. Ai ai. Lentotila. Mikä vitun lentotila? Aha. Niin. Se on vessan ovessa. Lukee luentotila, kyllä. Se oli olevina ihan vitu hauska läppä silloin joskus 8 vuotta sitten. Sähkörööki. Arskat. Lumpsa. Avaimet. Chill. Mitähän multa puuttuu? En mä ihan sama. Mulla on avaimet. Pääsen takas himaan, se riittää. Let's fuck. Mennään tuulettaa vähän kankkusta. Lähtee päivä käyntiin, kun käymään pihalla. Täällä on niin vitun nätti keli. Ei tästä näe saatana enää mitään tästä näytöstä. Ui vittu ja liukasta kuin perkele. Mistä mä pidän kiinni, että tää ei lennä hevon vittuun tää luuri? Mulla pitää olla sellainen kepakka. Tai mulla on niitä 100, mutta ne on kaikki käytössä. Ui saatana. Mä oon niinku 2 sekunnin päästä nuri. Täällä on ihan vitun liukasta. Ai, tää, kyllä tää menee tälleenkin mulla kädessä. Vähän tyhmähän tätä on pitää tässä. Ei tässä siis muuten mitään ongelmaa, mutta jos mä vedän lipat, niin tää lentää hevun vittuu tää luuri. Täällä on ihan saatanan liukasta. Mutta keli on kaunis. Kameran orientaatiota. Kääntyykö se pystyy välillä vai? Kääntyykö se enää? Kotiliik, kyllä. Tuuta on peilijäätä. Hyi saatana. Tonne lumelle äkkiä. Köpö, köpö, köpö.
tää on kyllä, tää mun osoite, kohtuu helppo selvittää. Niin siellä on kyllä mersu jäänyt lumeen. Sika kurja juttu. Täällä näitä lumeen hautautuneita hylkiöitä onkin enemmän ja vähemmän. Lähetään tonne. Sieltä löytyy kaikki. Oh, vihdoin jotain pintaa, missä uskaltaa kävellä. Tästähän tulee ihan intti mieleen, kun lähtee aamulenkille. Paitsi että 4 tuntia myöhässä. 5. No sekin. Ei kyllä ollut yleensä darra, kun lähti. Keskusta on 5 kilometriä. Ehkä suurin piirtein. En mä mihinkään kovin kauas meinaa, mutta se lähtee. Joo. Aamulenkki. Tässä tulee kyllä lyhyt aamulenkki. Palelee jo nyt käsiä. Hanskat kädessä on tosi vaikea tehdä tätä hommaa. Sulla on se keppi. Miks en mä ottanut sitä keppiä? Kyllä oiskin terveellisiä elämäntapoja, kuten eilen pizzan syöntiä ja kaljan juontia. Käydäänkö hakemassa kaupasta takaisinmenomatkalla yksi Smirnoff Ice? Lähimpään pubi on niin pitkä matka, että ei sinne viitti mennä bussilla. Jopa on vähän outoa, että tässä ei ole baaria. Hanskaa käteen. Salaattia on meillä mulla vähän sama. Siksi mä en täällä pihalla on. Todella hankala laittaa hanskoja käteen yhdellä kädellä. Niin keittolounaan paikkahan se rupeis olla. Huomenta Make, hyvin on lähtenyt käyntiin. Tänne lähdettiin pihalle vähän seikkailemaan. Ottaa vähän väriä naamaa. Kuuntelee titityytä. Onko siellä joku äänestys päällä? Mä en näe mitään tommosia tänne. Mulla ei ole niinku Twitchin chatti auki. Mikä on Smirnoff Ice -äänestys? Otetaanko vai eikö oteta? Niinkö? Juu, ei, voitti 7 ääntä. Ai saatana, täällä on kyllä nätti keli. Nyt olisi kyllä leuhkaa olla pilkillä.
Mut ei taideta tänään nyt vielä mennä pilkille, kun... Mä en tiedä noista Lauran duuneista, että miten, milloin sillä alkaa olla työt silleen, että se olisi päivällä vapaalla, niin...